Kylläpä täällä on herkulliset makkarat venttaamassa. Näissä on niinku tää tällainen eilispäivän aromi mukana. Muistakaa ihmiset hommata se aromi. Satana. Siihen tuli yksi vitun noukka. Se nussii varmaan kaiken. On sille pakko antaa täältä aromipesästä tällainen herkku. Et sä vie sitä kädestä, saatana. Ei koske. Istu. Siinä on. No niin. Herkkujen herkku on siinä valmis. Ja muistakaa ihmiset nauttia herkkuista. Stolitsnajamaisin terveisin. Hei vaan, hei.